No niin, mikrofonikin on just oikealla korkeudella. Terveisiä Janakkalasta. Meillä oli hirveän pitkä aihe, missä oli ideana se, että kunnan eri toimijat yhdessä tekee tätä nuorten kotoutumistyötä. Ja sen takia mulla on täällä iso rivi ihmisiä. Mulla on ydinhenkilö, Sanna Laine, nuorisopalvelupäällikkö mukana täällä. Sitten on Sally, meidän ensimmäisen vuoden... Sally ei ole vuottakaan vielä ollut Suomessa, mutta elokuun alussa. Ja samoin Valentino. Molemmat ovat Vietnamista. Sally on Vietnamissa ehkä vähän jopa kuuluisuus. Hän tekee paljon YouTube-videoita opiskelustaan Suomessa, joita jopa Vietnamissa uutisissa ajoittain, alueuutisissa ainakin on esitelty. Ja Tino, koko perhe on ikään kuin päätynyt Suomeen, eikö niin, sun sisko opiskelee, muistaako oikein, Hankaheliassa? Joo. Ja äitikin on muuttanut nyt sitten Suomeen, kun Tino tuli elokuussa Suomeen, niin osui ainakin osan aikaa ainakin Helsingissä, eikö, vuodesta? Joo. Ja minä olen siis Kaisa Sihvonen ja olen apulaisrehtori, mutta paljon enemmän olen kyllä opinto-ohjaajana katsonut tätä prosessia kuin rehtorina. Mutta ollaan Janakkalassa sovittu niin, että mä olen tässä tämmöinen yhteys ja kokoava henkilö tässä prosessissa. Ja taustoja, vähän meidän esitys tulee olemaan hyvin arjenmakuinen. Me kerrotaan siitä arjesta, mitä me ollaan Janakkalassa tehty. Mutta meillä on kansainvälinen ryhmä, ei pelkästään mikään Finest Future-ryhmä. Meillä on mukana sellaisia nuoria, jotka on muuttaneet yläkouluikäisenä Janakkalaan. Osa tulee suoraan Valma-vuoden jälkeen. Ja he integroituu oikeastaan jo siellä, kun meidän Valma on niin kuin varmaan eskarista sinne ysiluokkalaiseen, niin he integroituu jo lukioon, varsinkin tuossa ukrainalaispoika heti edustalla, niin viime keväänä saadakseen ikäistään seuraa. Niin hän teki jo ekana keväänä sit taito- ja taideaineita ja enkkua meillä ja aloitti sitten lukio-opinnot tänä syksynä. Heitä oli kaksi, toinen päätyi sitten TUVA-opintoihin Tavastialle, mutta yksi on pysynyt mukana tässä. Eli meillä on kansainvälinen ryhmä. Ja meillä on kyllä ajatuksena ennen kaikkea globaalia kulttuuriosaaminen, vuorovaikutusosaaminen ja myös semmoinen lukiokoulutuksen saavutettavuus, että me halutaan, meillä on unelma, että myös yläkoulujässä Suomeen muuttavat nuoret pärjäisi lukiossa. Että ei tarvitse olla tullut ykköseltä ja koko peruskoulu, että suomen kieli on riittävästi hallussa. Haluttaisiin tarjota tämmöinen tuettu alku, niin kuin kehittyvällä Suomella aloittaa lukio-opinnot. Ja meillä on niin vähän sitten taas maahanmuuttajataustaisia nuoria Janakkalassa, että me ei olla pystytty S2-opetusta järjestämään niin kuin yhtenäisenä opintojaksona, vaan he on ollut äidinkielessä mukana ja sitten on ollut niin kuin sitä S2-pajaa, mitä ollaan järjestetty. Et nyt meillä on ekaa kertaa sitten kulkee kokonainen S2-opintokoko, tai kaikki S2-opintojaksot ja moduulit ollaan, pystytään tarjoamaan. Tämmöisiä ajatuksia tähän taustalle. Ja no oikeastaan ennen kuin mä jatkan, mä sanon, että iloitsen heistä meidän lukiossa joka ikinen päivä. Diversiteetti on aivan toisenlainen kuin on ollut koskaan ehkä aikaisemmin. Ja se on lisännyt sitä yhteisöllisyyttä ja hyvinvointia huomattavasti, että esimerkiksi seksuaalivähemmistöjen edustajien tai oman sukupuoli-identiteettinsä kanssa painiskelevien nuorten heillä on niin paljon helpompi olla, koska se diversiteetti siellä lukiossa on muutenkin niin paljon suurempi kuin aiemmin. Niin kyllä se on tuonut meille, plus he on välittömiä ja ulospäin suuntautuneita ja reippaita nuoria, kun ottaa kontakteja ujoihin hiljaisiin suomalaisiin. Tino kertoo ainakin, että suomalaiset kyllä juttelee, mutta sinun pitää mennä ensin juttelemaan heille. Niin tämmöisiä on opittu matkan varrella. Joo. Että voidaan onnistua, niin pitää olla kyllä tämmöinen laajempi kunnallinen toimintaverkosto. Ja meillä tämä homma on lähtenyt ihan siitä poliittisista päättäjistä liikkeelle. Eli ensin oli poliittiset päätökset ja sitten vasta ruvettiin tätä arkea rakentaa. Sannan kanssa on istuttu ensimmäiset tapaamiset jo lähes vuotta ennen kuin nuoret on saapunut Suomeen. Ja tuossa kuvassa on meidän NUVA ja siitä näette, että on kansainvälistä väkeä. Onko Sally NUVassa? Ei, on, joo. Että on. Ja sitten on meidän ruanda- ja kongolaistaustaisia nuoria myös mukana. Ja sitouttamisessa on ollut tosi kova työ.
siinä on ollut nuorisopalvelut isona apuna myös. Siinä on Facebook-sivuilta oteet on kerätty tavaraa ja urheiluseurat on lähtenyt mukaan, lukiolaisten huoltajat on lähtenyt mukaan, yrityksiltä on saatu lahjoituksia heti niin kuin jotenkin aika laajalla verkostolla ja rintamalla ollaan lähdetty sitä rakentaa sitä touhua. Hassut, kaikki jotkut kyläyhdistykset innostui ja auttoi meitä alkuun. Keväällä, ennen kuin perhe tuli nämä nuoret, niin me pidettiin heille jo heti webinaari myös, missä yritettiin kertoa, mitä edessä on, mutta ei me kyllä saada siinä kohtaa hirveän hyvin onnistuttu. Että toivon, että tänä vuonna tulee parempi webinaari. Että pankkiasioita ja muita siinä heti mietittiin, eikä meillä kyllä ollut vastauksia siinä kohtaa näihin asioihin. Mutta hirveästi tehtiin töitä, se alkoi kesäkin, mutta sitten kyllä mä jäin kesälomalle juhannuksena ja pistin oikein työkännykän pois päältä, annoin Sannalle mun henkilökohtaisen numero ja sanoin, että jos jotain ihan hirveätä tulee, niin soita siihen, mutta etpä soittanut, että pystyin antamaan sen vastuun kyllä sitten itseäni leveämmille harteille. Ja nyt mä ajattelisin, haluatko sä Sanna tulla tästä jo kertoa, kun meillä on vain yksi mikrofoni, niin kerro sä. Onko? Toimiiko se? Niin Sanna voisi ottaa. Testaa. Näkyykö siinä jo? On näkyy, mutta... No nyt se varmaan toimii. No niin, nyt se toimii. Hei, tämähän on hienoa. Mä oon vähän pitempi kuin sä, Kaisa, niin on helpompi puhua tähän. Joo. Meillä on Janakkalassa tapana hypätä aina syvään päähän. Ja niin me tehtiin tässäkin hankkeessa. Me päätettiin kerralla ottaa 16 nuorta. Eikä me siinä vaiheessa ymmärretty yhtään, mihin me on lähdetty. Mutta se me ymmärrettiin, että tosiaankaan me ei selvitä yksin. Eikä me selvitä pelkästään niillä urheiluseuroilla ja alueen yrityksillä. Vaan me tarvitaan tosi paljon aikuisia lisää nuorten ympärille. Sen takia meille oli alusta asti selvää, että tukiperheitä me tullaan tarvitsemaan. Ja me ollaan löydetty ihan uskomattoman hienoja tukiperheitä. Ja nyt katsotaankin tässä ihan alkuun yhden meidän tukiperheen videotervehdys. Technical problems. No hei, mä voin siihen vaiheessa kertoa, vaikka mä nyt en nääkään sitä diaa, mutta mä voin siis kertoa, että me lähdettiin siis lukiolaisen vanhemman ideasta. Ideasta tuli, kuten varmaan tiedätte, niin siellä lukiolaisten vanhemmissakin kasvaa ihan uskomaton voima ja siellä on tosi monen alan osaajia. Niin hänkin on aikaisemmin toiminut haastavien nuorten kanssa ja yksin asuvien nuorten kanssa ja sieltä nousi se vahva idea. Ja sitten me lähdettiin Vilman kautta kunnan eri somekanavien kautta hakemaan tukiperheitä, jotka haluavat antaa palasen ajastansa kansainväliselle nuorelle. Eikä meillä ollut minkäänlaisia vaatimuksia, että sinun pitää tehdä tämän ja tämän ja tämän verran, sinun pitää viettää näin monta tuntia viikossa, kuukaudessa, vuodessa, vaan korostettu nimenomaan juuri sitä, että te ette juuri sen verran, kun teidän perheellenne on mahdollista. Juuri sen verran, kun haluatte. Saa viedä nuoren Lappiin nauttimaan keväthangista, mutta ihan yhtä arvokasta on nauttia eväitä meidän paikallisessa puistossa yhdessä. Ja nyt katsotaan video. Hei, olen Pia Aitto ja Janakkalasta. Ja olemme Finest Future-tukiperheenä. Tässä vieressä olevalle Lusille. Niin, moikka. Minä olen Lusi ja olen 15-vuotias ja olen Järnäkälän koulussa. Järnäkälän lukiossa? Niin, Järnäkälän lukiossa. Ja viime keväänä me saatiin koulusta tällainen Vilma-viesti, jossa pyydettiin liittymään tähän tukiperhetoimintaan. Ja meillä oli silloin lukiolaisia itsellä omassa perheessä, jotka kannusti sitten lähtemään tukiperhetoimintaan. Ja kesällä saatiin tietää, että Lusi on meidän tukilapsemme tai nuoremme. Ja oltiin sitten sähköpostilla sinun yhteydessä, muistatko Vietnamiin? Niin. Olen tosi iloinen. Sain sinun teidän sähköpostin. Ja valokuvat ja kyselimme vähän mitä harrastaa ja mitä toiveita Suomesta ja mitä tietää Suomesta.
sitten elokuussa Lusi saavuit tänne Suomeen. Niin. Ja Janakkalaan tavattiin leirikeskuksessa. Käytiin saunassa. Sitten järven. Järvessä uimassa, kyllä. Ja silloin myös Lusin äiti oli täällä ja tavattiin sitten äiti. Ja vierailitte meitä. Ja nyt ollaan sitten vuoden aikana. Mitäs kaikkea me ollaan tehty yhdessä? Niin, ensimmäinen meidän olemme tehneet joulun ruoka. Niin, sitten Linnanmäki, Soulusta ja järvessä uimassa siinä teemme. Ja sitten pääsiäinen. Niin, pääsiäisessä. Mitä maistoit? Mämmi. Tykkään mämmi. Niin. Lusi on ollut meillä joululomalla yökylässä ja vierailut muutenkin viikonloppuisin. Hän on pyöräillyt täällä, annamme hänelle pyörän ja kaikenlaista mukavaa. Tämä on ollut vastavuorosta kyllä meille molemmille. Me ollaan saatu varmasti tästä yhtä paljon tukiperheenä kuin Lusikin. Ja ajattelen, että me ollaan ystäviä keskenämme. Tukiperhetoimintahan on vapaaehtoistoimintaa, mutta ajattelen, että me nimenomaan saadaan olla tässä ja ollaan itse saatu määritellä, kuinka paljon ollaan yhteydessä, mutta Lusi on vähän niin kuin meidän yksi lapsista. Hienosti pärjäävä nuori. Miltäs koulu tuntuu? Hyvältä. Ja tässä vielä täytyy todeta, että Pia on siis meidän kunnanvaltuutettu ja kunnanhallituksessa ja aluevaltuutettukin, että kyllä meillä on niin kuin myös semmoinen vahva kunnassa halu olla mukana tekemässä tätä hommaa. Ei, tänne tämä jää kyllä. Sali, me toivottiin, että sä kertoisit myös, mitä sä oot tehnyt sun tukiperheen kanssa. Ole hyvä. Tukiperheestä. Hyvää päivää kaikille. Mä oon Sally, 16 vuotta vanha ja olen kotoisin Vietnamista. Mä oon FF-opiskelija ja nyt opiskelen Janakkalan lukiossa. Alussa kun saavuin Suomeen, olin ihan jännittynyt, koska mulla ei ole sukulaista ja täällä. Se oli mun ensimmäinen kerta Suomessa. Mutta onneksi, että nuorisopalvelu yhdistää minut sekä FF-opiskelijat ja paikalliset. Siksi mulla on yksi tukiperhe. He ovat tosi ystävällisiä ja auttavaisia. Tapaamme tavallisesta 2 kertaa kuukaudessa tai pyhäpäivänä, kuten jouluna tai pääsiäisenä. Yleensä syömme suomalaista ruokaa tai jopa teemme aasialaista ruokaa yhdessä. Menemme kahvilaan, ravintolaan tai kuuluisaan paikkaan. Syksyllä kävelemme metsässä ja otamme mustikoita. Talvella mulla on myös mahdollisuus hiihtoa. Se oli mun ensimmäinen kerta hiihtoa, koska vielä missä ei ole tätä urheilua. Tukiperhe tuntui minusta hyvä, mukavalta ja hauskalta. Se on auttanut minua uttumaan. Ja mä oon tosi kiitollinen mun tukiperheelleni ja nuorisopalvelulle. Kiitos. Kiitos, Sali. Meitä kaikkia on vähän jännittänyt tämä esiintyminen, mutta suomeksi esiintyminen on erityisen jännittävää Salille ja Valentinolle. Tuossa on kuvia, me oltiin joulua vietetty yhdessä ja muutamasta tukiperheestä. Siinä ehkä huomiona se, että on tärkeää meidän kunnan toimijoiden muistaa myös sit se tuki sinne tukiperheille. Eli ei jätetä heitäkään yksin, vaan sitten tuetaan siinä heidän toiminnassaan, mikä on myös meidän yksi tuki tai kehityskohde tuolla kohta. Hieman siitä mallista, miten meillä toimitaan, eli meillä kunta kautta me nuorisopalvelut ollaan vuokrattu nuorille asunnot, jossa nuoret ovat siis alivuokralaisia.
Ja he maksavat paketista meille ja siihen pakettiin kuuluu vuokra ja sähkö ja internetyhteys ja vakuutukset. Ja tässä on kuva meidän siististä asunnosta tuolla yläkulmassa. Taisi itse asiassa olla Sälin ensimmäinen koti siellä. Joo. Ja yleensä meillä asuu siis 2, 3 tai 4 nuorta samassa asunnossa, vähän riippuen asunnon koossa. Meillä ei ole asuntoloita Nakkalassa, eli me ei olla voitu sellaista ratkaisua ajatella, vaan ihan yksityisiltä markkinoilta asunnot hankittu. Nuorten työpaja on ollut isosti meidän apuna kaikessa. Ja myöskin ollaan sitten kunnan kesätyöntekijöitä palkattu siihen, että ollaan pesty ikkunoita ja laitettu verhoja ja sisustettu ja pohdittu, että mitä kaikkea se nuori tarvitsee siellä asunnossa, kun hän toiselta puolelta maailmaa tänne tulee. Erittäin tärkeä asia. Me uskotaan vahvasti sääntöihin ja niiden noudattamiseen. Meillä on erittäin tarkat asumisen säännöt. Meille tulleet nuoret olivat nuorimmillaan 14 viime syksynä ja kuten kaikki täällä salissa olevat tiedämme, Suomen lainsäädäntö on aika tiukka. Varsinkin alle 15-vuotiaan kohdalla, joten hyvinkin sitten paljon näitä sääntöjä meillä on. Ja nuoret ovat ne allekirjoittaneet ja myös vanhempien allekirjoitus on ollut olemassa, kun he ovat tänne sitten tulleet. No sitten toi alakuva ehkä paljastaa semmoisen, miten se sanoisi, sitten kun hommat ei mene ihan putkeen, niin sitten meillä on käsillä järjetön vesivahinko tuo asunnoissa. Että Vaikka onkin säännöt ja siivousohjeet ja kaikki, niin silti aina välillä saattaa sattua ja tapahtua. Enimmäkseen sujuu hyvin ja te käytte viikoittain asunnot kattomassa. Se tulee varmaan siellä seuraavassa. Joo. Tässä on eka ihan siitä, kun nuori saapuu meille Janakkalaan. Me ollaan nyt jo vanhoja konkareita, meillä on yhdet saapuneet ja seuraavat saapumassa, niin voidaan kertoa, miten meidän hieno prosessi menee. Eli viime vuodesta opittiin se, että viisumin saaminen tosiaankin vie siellä aika paljon aikaa ja mitä aikaisemmin ollaan sitten liikenteessä, niin siinä helpompaa on sitten meidän vastaanottaa nuoria täällä meillä. Meillä viime vuonna ja myös tänä vuonna on tuommoinen muutaman päivän aikaikkuna, mikä ikään kuin annetaan nuorille, että näiden päivien aikana voi saapua ja tulee saapua Janakkalaan. Ja saapumispäivät on tietysti mitä isompi porukka, niin sitä isompi juttu. Eli vaikka meillä kuinka on tiedot, millä lennolla tai mistä hotellista haetaan ja kuinka paljon tavaraa nuorella on mukana, niin kyllä se viime vuonna ainakin oli aikamoinen sitten koettelemus kaiken kaikkiaan. Eli ihan todella paljonhan tietysti siellä nuorilla on tavaraa ja kaikkea mukana. Me ollaan siitä onnellisesta asemasta, että niin kuin tänään täällä niin meillä on nuorisopalvelulla oma pakettiauto, niin me päästään kulkemaan ja hakemaan aika näppärästi sitten. Ja sitten kun saavuttiin ihan kuntaan, niin minä ja minun tiimi oltiin vastassa nuoria ja allekirjoitettiin sitten siinä vuokrasopimukset. Ja aina sitten jokaiselle nuorelle lähti oma saattaja sinne asuntoon ja sitten katsottiin siis. Hommahan alkaa siitä, että pohditaan, että miten suomalainen lukko aukeaa. Ne on hämmästyttävän vaikeita ne meidän ovet ja lukot ja miten ne toimii. Ja sitten vielä, että muistetaan se, että se pitää laittaa kiinni se ovi, kun mennään sisään. Ja me siis mietittiin tosi tarkkaan, että kun oli jaetut asunnotkin, niin me oltiin, että mikä on kenenkin huone jo, ettei nuorille tule keskenään riitoja siinä kohtaa. Että ollaan kyllä yritetty miettiä kaikkea mahdollista. No sitten tässä meidän tuesta, ei meillä ollut resurssia tähän, kun me lähdettiin tähän hommaan. Mä tiedän, että ehkä aika moni täällä pohtii, että millä ihmeen resurssilla ei meillä ollut resurssia. Mutta toisaalta nuorisolaista tulee aikamoinen vaatimus siihen kansainvälisyyskasvatukseen. Ja kyllä minä ainakin esimiehenä olen meidän tiimissä näin ajatellut, että tämähän sitä parasta kansainvälisyystyötä on, mitä voidaan tarjota. Niin meidän kantasuomalaisille nuorille, kuin sitten toisaalta tukea heidän täällä olemistansa. Ihan arjen taitojen opettelustaan se lähtee, miten hella toimii, miten löydetään kauppa, voiko tätä polkua kävellä, missä mennään, mitä tarvitsee tehdä. Tuen tarve on yllättänyt meidät, se on hyvin jatkuvaa.
Me tarvitaan kymmeniä toistokertoja esimerkiksi siinä, että kuinka asunto siivotaan, kuinka voiko ikkunoita pitää yötä päivää talvella auki vai eikö niitä voi. Eli meillä tosiaankin käydään joka ikinen viikko asunnoilla työparina. Välillä se olen minä, välillä meidän ohjaajia. Ja katsotaan ihan jokainen soppi, että onhan täällä kaikki kunnossa ja olethan muistanut tyhjentää jääkaapista vanhat ruuat. Ja yllättävän paljon ihan semmoisia, sanoisin, että ehkä meidän suomalaiset nuoret tietävät paljon enemmän näistä arjen asioista kuin meidän kansainväliset nuoret, johtuen ehkä heidän sieltä kotien elintasosta, mitä se on ollut siellä lähtömaissa. Eli ihan kuinka pestä lattia, miten tehdä lattianpesuvesi ja miten mopataan. Ja ihan sellaisia siis todellakin käytännön asioita. Mutta asioita myös, jotka niin kuin laajasti katsoen sopii nuorisotyön tehtäväkenttään ihan aivan loistavasti. Aluksi meillä oli 24/7 turvapuhelin auki. Syysloman jälkeen koettiin, että nyt voidaan pikkasen himmata ihan jo kustannussyistäkin. Ja tällä hetkellä se on 16-21. Verokorttiasiat, pankkiasiat, lääkäriasiat, erilaiset rokotusasiat, apteekkiasiat, sairaala-asiat. Meillä on 3 nuorta ollut jo sairaalassakin tämän vuoden aikana, useita lääkärikäyntejä. Erityisesti loma-aikoina tuen tarve kasvaa totta kai, koska koulun väki on silloin ansaitusti lomalla, jolloin ei oltu syyslomaan valmistauduttu, mutta joululomaan oltiin jo sitten meidän nuorisopalveluiden puolella paljon valmiimpia vastaamaan siitä kaikesta. Kaikista yhteydenotoista ja kaikesta tuen tarpeesta, mitä siellä oli. Ei voida ajatella, että nuori tulee vain opiskelemaan. Kyllä nuori tulee tänne kokonaisuutena. Silloin hän tuo sen koko elämänsä myös tullessaan. Ja silloin on kyllä meidän tehtävä huolehtia siitä hyvinvoinnista. Teemasta, josta tänäänkin on täällä puhuttu paljon. No sit paljon koululla ollaan käyty myöskin ekassa ja tokassa jaksossa. Oltiin aina opon tunneilla tai muilla tunneilla kerta viikko. Ja tällä hetkellä meillä on viikoittainen liikuntavuoro nuorille ja sitten meillä on oma nuorisotilavuoro nuorille. Toki nuoret on tervetulleita muillakin vuoroilla, mutta koska se on ehkä pikkasen hankalaa vielä välillä se suomalaisen ja kansainvälisen nuoren yhteiselo ja olo, niin sitten on helpotettu, että ihan kaikki voi tulla silloin, kun on KV-nuorten oma vuoro. Sitten me ollaan haluttu tarjota heille esimerkiksi 4H-lastenhoitokurssi, ensisammutus ja niin kuin ensi tämmöinen apukoulutus, nuori yrittäjyyskoulutus. Tino on ainakin menossa sinne kohta. Joo, älä vielä, ihan kohta. Sitten juoksukoulua ja kaiken näköistä, ihan jotta tuetaan sitä arjen hyvinvointia. Sitten lisäksi meillä osa nuorista, ne jotka jää Suomeen, niin sitten joko meidän kautta tai muuta kautta myös sitten ollaan saatu heille mukaisesti kesätöitä. Ja sitten tietysti se, mistä Tino ihan juuri puhuu, älä vielä, on se, että kuinka paljon ollaan sitten myös autettu niissä harrastusten ja kaikenlaisten niinku muiden osa-aikatöiden saamisessa. Tino ei yhtään jännitä, niin ehkä mä annan tämän mikrofonin nyt hänelle. Tuu Tino kanssa. Kiitos. Hyvää päivää naisen ja herran. Mun nimi on Valentino. On 15-vuotias, on Vietnamista, on osa Final Future opiskelijoita, että opiskelen Jänäkälän lukiossa. Mielestäni, että harrastukset ovat mitä jokaisella on, niin mun on pelata koripalloa. Kun olin Vietnamissa, olin puoli ammattilaisessa koripallotiimissä. Ja jos on stressantunut tai surullinen, ehkä se on mun paras ratkaisuni. Tiedän, että opiskelen pian Suomessa, niin se on uusi ympäristö minulle ja koripallojoukkue on vaikea löytää Turingissa.
niin viisi kuukauden jälkeen se on pika aika minulle, se on hankala minulle, koska koripallon pelataamisen on osa mun päivittäin elämäni. Niin se päivä mun ystäväni kertoi minulle, se on koripallotiimi Hämeenlinnassa, se on seuraava kaupunki. Se kutsutaan Punaportin Plus ja hän sanoi, että sinä pitäisi yrittää. Ja mä sanoin, okei. On onnekas, että mun reheni ja ystäväni ja nuorisopalvelu on aina tukevat minua. Ja siellä on henkilö, että haluan kiittää eniten reheni ja nuorisopalvelu rinnalla. Hän on nuorisopalvelutyön tekijä. Hän ei ole tässä, mutta hän nimi on Aki. Hän otti minun ensimmäisen harjoitukseni ja ensimmäisen otteluni. Ja alussa mun tiimi ajatteleva, että en voi pelaa koripalloa, koska mun korkeus. Mutta käsittelin siitä, todistin heille mun lahjakkuus, niin he voi ymmärtää, että tämä aselainen on eri ja ei ole yksinkertainen. Kiitos kundille. Hienoa, Tiina, aivan loistava. No, muutama sana vielä, mitä me ollaan koulussa ajateltu, että vaikka nyt ei ole semmoista luvavuotta enää olemassakaan, niin me ikään kuin rakensimme se sinne koulun rakenteisiin. Meillä on ollut opintojen alkuun kaksi koulukohtaista valinnaista S2-opintojaksoa ja sitten rakennettiin vielä tuommoinen Oponkin koulukohtainen valinnainen opintojakso, jota on ryhmänohjaaja heille pitänyt. Ja ryhmänohjaajan tuki on ollut kyllä todella tehostettua, että hän on tavannut heidät paitsi viikoittain, niin elokuussa kulki ensimmäisen viikon kokonaan heidän perässään. Ja Sanna ja ryhmänohtaja Päivi Lehto, te olette tavannut kaikki nuoret heidän vanhempien kanssa syksyn aikana. Ja sitten nyt piditte tällä viikolla just vanhempainillan taas, että viikkokirje lähti. Mulla on luokanopettaja tausta, mun ensimmäinen koulutus, niin mä koko ajan mietitään niin kuin ekaluokkalaisten, pienten ekaluokkalaisten kanssa tehtäisiin tämä suhteessa huoltajia. Se on auttanut ihan hirveästi, että he tietenkin haluaa tietää, mitä nuorille kuuluu. Ja viikkokirjeitä lähetettiin jouluun asti, nyt on lähtenyt ehkä sellainen kuukausikirje joka toinen viikko, että siinäkin ollaan vähän sitä tukea resurssikysymyksistäkin jo ihan, ja sen takia, että nuoret pärjää jo paremmin, niin voitu vähentää. Ja nyt just puhuttiin ryhmäohjaajan kanssa, että vielä halutaan kaikki nuoret tässä keväällä haastatella, että mitä kuuluu ja miten on mennyt ja miten ne ensi vuoden valinnat ja muuta, koska totta kai esimerkiksi todistusvalinnan ymmärtäminen tässä kohtaa on ihan hebreaa. Me ollaan tutkittu sitä yhdessä ja te tiedätte, mutta onhan se niin kuin sellaista, heidän oikeusturvansa takia tarvii tosi tarkkaan miettiä uudestaan ja uudestaan, niin kuin, että mitä se tarkoittaa nyt, kun sä teet valinnaisia opintoja, kun on suomalaisnuorillekin ihan hirveän vaikeita asioita, niin saati sit heille. Ja joo. Meillä on ollut KV-tuutorit, jotka on auttanut heitä. Järjesti kaiken maailman jalkapallojuttuja. Teillä oli heti alkusyksystä, kutsuttiin pelaa jalkapalloa. Ja jotenkin semmoista, me käytettiin opoa ja äidinkieltä siinä valmistelemisessa, että me saatiin semmoiset influencerit meidän puolelle sieltä opiskelijakunnasta ja apien keskuudesta. Niin se auttoi meitä kyllä hirveästi sellaisen positiivisen ilmapiirin luomisessa siellä lukiossa. Paljon on opittu. Yritettiin Sanna kanssa tähän listata muutamia asioita. No nyt on rekrytointikausi ollut kiivaana. Me ollaan haastateltu ihan todella monta nuorta. Ja 11 me ollaan niin kuin ajateltu, että nyt on sellainen suomen kielen taito, että voisi tulla. Me ollaan haastattelukutsu lähetetty niin, että me haluaisimme tavata myös huoltajasi. Ja ensin on juteltu nuoren kanssa Teamsissa ja sitten lopuksi siihen on tullut 5 minuutiksi huoltajat mukaan.
Ja siinä kohtaa me ollaan niin kuin varmistettu se, että heillä on joku englanninkielinen tyyppisiä kotona tai hallitsee englantia sen verran, että voidaan soittaa, että lapsen näin on patsavaivojen takia sairaalassa, että me varmasti tavoitetaan. Ja se aikataulu, nämä uudet nuoret on hakenut meille nyt jatkuvan haun kautta, jotta me voidaan heille sitten ikään kuin tehdä päätökset ja lähettää asiakirjat niin, että he olisivat täällä elokuussa. No, jatka sitä seuraavasta. Joo, sitten me ollaan siitä onnellisessa asemassa, että me saatiin avin hankerahaa yksin asuvien lukiolaisten tukemiseen. Ja totta kai nämäkin nuoret asuvat yksin Suomessa, niin ovat myöskin tämän hankkeen työntekijän työsarkaa. Mutta tietysti niin kuin jatkossa hanke loppuu aikanaan ja meillä ainakin tämänhetkisenä tahtotilanteena on kasvattaa meidän kansainvälisten opiskelijoiden määrää, jotenka me tullaan tarvitsemaan resursseja myös tänne nuorisopalvelupuolelle nimenomaan sen tuen näkökulmasta. Ja siihen tarvitaan tietysti rahaa kiristyvästä kuntataloudesta huolimatta, niin se on sellainen avainkysymys sitten tulevaisuuden talousarvioihin. Jatkaanko mä tuosta luottamuksesta vaikka? Se kestää kauan. Aasialaisnuoret eivät pyydä apua kovin helposti. Syksyllä tuli viesti nuoriso tuonne päivystyspuheluun, että jos tarvitsen apua tänään, saanko sitä? Ja tyttö oli ollut Tampereella kaverinsa kanssa, unohtanut kaikki kännykkänsä ja lompakkoinsa bussiin. Mutta sen sijaan, että he niin kuin suomalaisnuori soittaisi äidille, että tuu auttaa mua heti, niin hän laittoi viestin, että jos mä tarvin tässä asiassa apua, niin autatteko? Ei tarvinnut. Hän oli bussivarikolta käynyt hakemassa kaverin kanssa ja saanut tavaransa takaisin. Ja tällä viikolla Enkun Ope tuli mulle sanoa, että yksi poika oli vähän sillä, että hänen mielestä se peitteli kasvoissaan jotain, että onkohan kaikki ok. Ja sitten Sannaan otin yhteyttä iltapäivällä ja siellä kävi nuorisotyöntekijä katsomassa, hän oli kaatunut pyörällä. Että ei he kauhean helposti, niin kuin, että se vaatii hirveästi aikaa. Ja nyt mä ajattelin, että tietyt nuorisotyöntekijät on nyt luottamuksen arvoisia. Niin kuin Tino sanoi, meillä on sellainen nuori mies kuin Aki Haukka ollut alusta lähtien teidän kanssa. Että vie tosi paljon aikaa ennen kuin saamme sen avun pyynnön. Ja sitten tukiperheet tarvitsevat sitä aktivointia. Välillä meinaa unohtua se toiminta, niin meidän täytyy pari kertaa vuodessa heitä tavata. Jatka Sanna huoltajayhteistyöstä. Ja mitä paremmin me tunnetaan nuorten vanhemmat siellä Vietnamissa tai Myanmarissa, missä he sitten ovatkaan, niin sitä paremmin pystytään toimimaan. Eli minun työkuvaan kuuluu päivittäin WhatsAppien lähettäminen, puhelunsoittojen soittaminen toiselle puolelle maailmaa, mikä on kyllä ihan tosi kivaakin, mutta tosi erilaista kuin mitä ehkä suomalaisen lukiolaisen kanssa tehdään. Ja sitten varmaan se omien rajojen hakeminen ja asettaminen, että vaikka nuoret on niinku uudessa maassa, niin me ei olla palvelijoita eikä taksikuskeja, että missä autetaan, missä ei, niin sitä harjoittelemme. Kiitos kaikille. Kiitos.